Meidän arvokamaa musikaalissa on näyttelijöiden ja tanssijan lisäksi lavalla myös yläkoululaisten bändi sekä aikuisten muodostamat kuoro ja orkesteri. Aikuiset tässä on suurimmaksi osaksi harrastajia, mutta meillä on muutama ammattilainen myös mukana. Muusikot on joutuneet tekemään lukuisia muutoksia nuotteihinsa, sillä nämä kappaleet on tässä matkan varrella elänyt suuntaan jos toiseen. Mutta urheasti nämä muusikot ovat opetelleet uusia versioita. Säveltäjän näkökulmasta on ollut haasteellista ottaa huomioon jokaisen säestäjän ja solistin ominaisuudet. Mutta näistä lauluista on tullut pelkästään tähän mennessä positiivista palautetta. Yksi näistä musikaalin kappaleista ei ole minun säveltämä, mutta siinä on minun käännös englannista suomeksi. Tämä kyseinen kappale itse asiassa on juuri semmoinen, minkä ympärille tämä koko musikaalin idea lähti kehittymään. Ja uskon, että juuri tämän kyseisen kappaleen esitys ei taatusti tietä ketään kylmäksi.